Moikka vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt jatketaan siis Helsinki-Espoon sarjaa. Ollaan just tässä matkalla, tai siis kävellään tätä siltaa pitkin Kuulevojen jälkeen tonne Korkeasaareen. Ja joo, mennään siis tässä syömään. Tässä välissä joo. Aion kuvata eläimiä. Siis mä en ole ikinä ollut niin kuin Helsingissä tälleen kävellyt täällä ja käynyt kaikissa paikoissa silleen. Eikä Espoossa ikinä. Tämä oli eka kerta kun kävin Espoossa ja ehkä kolmas kerta kun mä käyn Helsingissä, mutta Helsinkiä mä en enää tiedä niin paljon. Mä en tiedä. Mitäs Skiainen? Mä olin pienenä täällä. Kun mun veli oli pienenä täällä, niin se halusi mennä leijonan viereen nukkumaan. Joo. Mä vaan kilttinä tyttönä katsoin kaneja ja se huuti kilju, että leijonan viereen nukkumaan. Nyt me siis vissiin mennään syömään ja katsomaan karhuja. Karhuja ja nyt on meidän kotonakin, eli ihan easy. Mut leijonat ja tiikerit mä haluan nähdä. Jes, mä haluan oikeasti nähdä ne, kun mä rakastan vaan kaikkia leijonoja ja tiikereitä ja yömäs. Mut niin. Ensimmäiset eläimet pongattu. Siinä. Valkoposkihanhia taitaa olla. Ketä eläimiä täällä on? Jos niitä näkyisi, niin olisi kyllä kiva. Kiraffia. Ei ole kiraffeja täällä. On. Ihan vissiin. Mitäköhän täällä on? Lukeeko tässä jossain, en tiedä. Vuohipiha! Vuohia pitäisi olla. Tuolla oli joku, mä en tiedä. Tuolla on ainakin. Ja niitä ei ainakaan näy täällä. Missäköhän ne on? Täällä ovat vuohet. Mitä täällä? Ei söpöjä. Sairaan ulos. Tässä ne elämät on. Noista osa on siis vauvoja. Ihanaa. Tuolla olla yksi syömässä. Tuolla on villisika. Pikku Elsa taisi löytää yhden villisian. Tuolla on pupu. Tai kani, en mä tiedä. Tuollakin on kani. Mahtava välipala, joo. Filmaakoshan kanita? Tuolla on vielä yksi kani. Siis tuossa. Tuommoinen vauva ja siis tuolla tunnelissa on yksi. Siis me mennään katsomaan karhuja. Pakko sanoa, mä en oo ikinä elämässäni nähnyt elävää karhua. En ikinä. Okei. Täällä pitäisi olla karhut. Nyt on karhu. Tuolla on karhuja. Tuolla on karhuja 2. Okei, yksi Oh my tuli gosh, tänne. Oh my gosh, karhuja. Täällä tuulee tosi kovaa. Mitä on täällä? Tässä! Oh my god! Oi! Se voisi melkein huolella. Minä! Se karhu on ihan tässä!
Nyt toi toinenkin. Kelttu tossa. Isommat näkee yli. Miksi se luulee sulle? Näitä on 2 karhua. Tää on se toinen ja tuolla on se toinen. Tuolla on toinen. Bye bye. No, nyt se siellä. Nyt se lähti juoksemaan. Niille tuli kiire lähteen. Sitten on tämmösiä. Täällä vissiin pitäisi olla apinoita. Missä on apinat? Se onkin ihan varma. Olemme saapuneet leijonien asuinalueelle, mutta missä ne ovat? Haluatko tulla tänne reunaan? Löysimme leijonan. Se nukkuu. Ja löysimme toisen leijonan. Sekin nukkuu. Ja toi on siis uros, koska se vähän liikutti päätä. Mut joo. Tästä näkee sen urosleijonan paremmin. Näetkö? Siellä on leopardi. Leopardi. Tuossa nukkuu. Nyt se meni nukkuun. Ihana. Siis mä rakastan kaikki leopardeja kautta tiikereitä kautta leijonia kautta, en mä tiedä. Täällä on tiikereitä ja 3 tai 4 tiikeriä, en tiedä. 3 tiikereitä. Niitä voi olla myös 4. Niitä voi olla 4. Ja sit tuolla alla on 1. Se alla olevan otti vähän päätä. Tajuutte, että on tänään hyöttää meitä. Ihana.